Fourwheelin Suomi, Ville, morjesta. Me ollaan täällä Pornaisten Mill Safarilla, missä yleisin ajellaan vähän kovemman luokan vehkeellä kuin näillä meidän Land Cruiserilla. Mut mennään nyt kokeilemaan vähän noita uria. Mä olen ylpeä pornaislainen muutenkin, niin mikä olisi parasta kuin tulla paikallista tarjontaa katsomaan tänne, mitä tulee niin kuin ajouriin. Tää paikkahan tarjoaa niin kuin elämyslahjoja porukoille. Ja on tullut joskus itekin elämystä kokeiltua täällä. Eli ajettiin maastokuorma-autolla, maseilla ja sileillä, kratseilla, kumpi se on? Uraali, venäläinen, neuvostoliittolainen kuorma-auto. Ja myös panssarivaunulla. Ei toki tolla. Tää ei ole mikään kaupallinen yhteistyö, vaan ihan vaan tämmöistä paikalliskokeilua meikäläiseltä tai meiltä. Ei, täällä on yksi toinenkin Land Cruiseri. Se on niinku vähän kuin pitkä LJ. Eli BJ todennäköisesti. Lähdetään testailemaan Maijele HJ:lla tänään. GoPro kameramies autona toimii LJ. Meillä on HJ:ssa noin uudet renkaat nyt ensimmäistä kertaa niinku maastotestissä. Katsotaan miten pääsee. Nyt on vähän liukastakin. Kuvaajaroolissa, kun annetaan koko aika lisää töitä. Pitää ajaa ja kuvata. Tämmönen suhteellisen, ei mikään kovin vaikea reitti sinänsä, mutta koetetaan vähän ajattaa niin kuin vähän reippoammalla kaavalla. Katsotaan vähän mitä muuta täällä. Mä kävin jo HJ:lla tuossa kerran pyörähtää, mutta te näette varmaan sen kohta tuossa seuraavalla klipillä. Onhan tässä niinku tätä epätasaisuutta kuitenkin havaittavissa. Tuolta ottaa perä kiinni, kun meillä on noin 3 vitoset vaan. Ja sit vedetään tommonen lenkki ympäri. Ja nyt kun tossa tuli noin rikottu noin jäät, niin nyt ei tarvii enää niin paljon sääliä kun siihen ajaa. Niin voi mennä vähän lujempaa. Tarvii nelivetoautoa, kun ajoin toi äsken takavedolla läpi. Ai ajoit? No tästä on laittaa neliveto päällä. No sä sanoit, että on nelivedot päällä. Ajoit takavedolla.
Tommonen vittu kun toi ei oo sula. Kun toi on jäässä, niin toi ei oo kiva ajaa samalla tavalla kuin jos pehmeä tässä vasemmalla. Jep. On tääkin aika pehmeä ollut jossain kohti vittu. Kai se on pehmeä, kun ne panssarivaunulla ajaa. Jep. Tässä kun vetää tuon T54, niin kyllä se varmaan vähän muokkaa tätä maata. Onkohan tää... Niin kuin tosiaan videon alussa sanottiin, niin täällä ajetaan panssarivaunuilla ja muilla, niin tääkin tie on ehkä päässyt vähän huonompaan kuntoon. Ei se toki ole esteenä meille missään nimessä, mutta ihan kiva katsoa vaan, miten paljon se merkitsee, kun ajetaan monen tonnin ajoneuvoilla. Siis painoltaan. Kyllä ne maksaakin varmaan tonneja, ei myös tekee. Siitä lähti sura. Mennäänkö me ton mää yli? Ylös. Mennään. Niin on se aika jyrkkä. Nyt on liukasta, eihän se niinku, jos se olisi kuiva keli, niin eihän se olisi kuin ajaa vaan, mutta en tiedä, katsotaan luista. En usko. Turvavyöt kiinni. Joo, se kuuluu lajiin. Eihän siinä ollut mitään.
Joo, sinne. No niin, tässä on semmonen kohta, mikä mä en usko, että se tuottaa vieläkään meille hirveitä vaikeuksia. Mutta tähän jäi kuorma-auto jumiin silloin, kun oltiin täällä safarilla, mitä siinä on pari vuotta sitten. Johtuen siitä, että Masi oli niin kovassa vääntöasennossa, että vaihdekeppi ei koskettanut enää kunnolla vaihteistoon. Mutta eiköhän meidän HJ siitä ihan hienosti mene. Se on niin paljon pienempi auto, että se ei jää niinku roikkuu tuon väliin. Mennään. Innoissaan kerrankin, kun pääsee ajakin joskus, eikä tarvi aina katsoa vierestä vaan. Terve lapsi kun leikkii. No niin, miltäs tuntuu välillä jo opata? Ihan lapsuus mieleen. Tulee vai? No kun tässä on vuoden ajan ollut nyt kameran takana, kyllähän tästä tulee vähän pikku. Joo, kun mä kattelin kun sä luukutit tossa ihan innoissa. Aja nyt vielä uusiksi, aja! Anna mennä!
Kokeillaanpa semmoista ihan huvin vuoksi, että miten tämmönen auto pääsee tuosta ihan vaan tyhjäkäynnillä. Kaasuahan väliin kiva ihan vaan painella, niin kokeillaan. Pelkällä tyhjäkäynnillä. En koskettaa. Tosiaan toi Ali ei hirveän lujaa tyhjäkäynnillä mene. Ja hienostihan se. No, vähän meinas siinä, kun takalukko ei ollut päällä. Hienosti. Tämä on käsittämätön laite. Välillä hei, hoi, eiku äliikattiin. No minähän hyppään. Tää on tullutkin tutuksi. Mutta mitä Eli meillähän on tässä nytten jonkinasteinen mutalikko jäässä. Meillä ei ole mitään käsitystä tän syvyydestä. Aha, se tulee sieltä jo. Sillä on hirveä tajohalut. Anna soittaa vaan. Okei, se oli syvempi. Ja sitten on Hojin vuoro. Jäämurtaja meni jo. Taas se kasteli mut. Oho, perkelee se hyppii siellä. Meillä olisi tosta vähän pehmeämpää uraa. Ei oo niin, no muut on aika vetisiä, mutta niissä on aika kalliopohjainen, mutta tää on ihan niinku, tossa näkee ihan, kun se on sula vielä, niin että se on niinku, se on pehmeää.
toi pörissä, että tuossa on keskellä iso kivi. No niin, saatiin isännällä uusia ajo-ohjeita, niin lähdetään kattoo mihin me joudutaan. Tää on kuulemma semmoista, mistä ei normaalisti safareja viedä. No, sieltä löytyy jotain. Niin kun sanoin, että on pehmeetä, mutta ei. Minä saatana ajamaan! No minä tulen sit perkele! Mitä? Nyt paskaa vitulla jää! Kuvassa sulla koko ajan. Kun sä pääset tän
kannon yli, niin sitten käännä pyörii mua päin. Nyt! Pitäis vauhilla tulla siitä sitten. Ota taaksepäin. No niin! Vittu, tämä kiusaa täällä nyt. Ota pois. Otetaan pois. Vittu, siis toi oli se perkele vittu saatana, mikä estää meidän kulun tuosta. No niin, kuten mä sanoin. Piece of kaakku. No ehkä mä käyn hakee ton pikkupojan tuolta sitten. No niin, nyt ollaan saatu HJ tonne. Ja nyt on vuorossa meidän rakas keijukainen, kevyt keijukainen, siis oikeesti kevyt, ei ole haukuntanimi tällä kertaa, LJ. Katsotaan, miten käy meillä. Tää lähtee sivun. Ei saa oo voimaa! Se ei millään muulla mene tosta. Katsokaa tuo. Se oli niinku tasainen kun mentiin siihen. Sitten HJ jäi tuohon kantoon tuossa vasemmalla jumiin ja sen jälkeen tuossa ruovittiin se niin hyvin noilla trepadoreilla niinku pois se maa tosta alta, niin siitä tuli vähän tommonen. No, lähdetään jatkamaan meidän ekspeditia. Mihin seuraavaan jäädään? Kuvaustekninen tauko. Muistatko sillä hauholla? Joo. Kun oltiin jumissa. Joo. Sun sanat oli siinä aika loppupäivästä, että vittu kun näitä vehkeitä pitää lähteä paskomaan tänne mettään. Ja nyt me ihan omasta tahosta ollaan taas paskassa näitä vehkeitä täällä tuntemattomassa. Vielä ei toistaiseksi oli vielä rikki mennyt, mutta juu. Eiköhän me joku murros tänään saada vielä paskaa. Elää me vittu, vanaamaa. Miten sillä on väliä? Se on kuuluu osaksi tätä hommaa, se mun Bremo. Mä voin hajottaa niitä ihan rupee hajottaa ihan tarkoituksella. Niin. No sittenhän mä rupeen niinku laittaa renkaat linkkuja ja etulukko päällä suunnitella niin vitusti, niin ehkä se jossain kohti. Ai perse. Ei perse. No niin, kato. Niin. No kato, tää on tää laji, tää vie mennessään. Välillä saattaa tuntua, että tässä on vittu mitään järkeä, mutta sitten joka kerta saa aina halut tulla uusiksi. Ainakin itsellään. Nää turvo päällä. Eli tässä ei taas oikein tiedä mitä tässä on, mutta katot.
Ehkä mä pääsen siitä. Noniin. Katsotaan miten meidän käy. Kumpi oli kaasu? Ei tässä ole mitään hätää. Ei oo mitään. No niin, nyt meillä on tämmönen kiva pudotus tässä tulossa. Tuossa on ihan suhteellisen jyrkkä tommonen. Puuko on pehmeä. Sisällä, miten sun raamapuolet? No, se on kuin ikkuna auki ja hois, kun ei toimi kauhean hyvin se veivi, niin sitä ei viitin veivata ajasta. Vittu, ja mulla on saappaat tänne vettä. Tosiaan, kyllä me tiedettiin, että se on pehmeetä ja silloin kun on pehmeetä, silloin pitää antaa kaasua ja ohjata mahdollisimman nopeasti. Aina tilanteet. Silloin ei pidä hellittää, muut se jää siihen. No niin, tästä tuli tämmönen Expedition. Ei oikein löytänyt uraa, niin täytyy katsoa, mistä me löydetään itsemme kohta. Jäljet ovat hävinneet. Nyt meidän täytyy lähteä ekspeditioimaan muualle, koska meillä ei ole jatkuvia jälkiä täältä. Täällä on niin pahat hakkuut, että kuolema tulee, jos tänne jäädään. Meillä tuli itse isäntä näyttämään reittiä tästä hänen hakkuualueen läpi, niin tää on tämmöstä aikamoista monttua, kun tää on pistelty, kaivettu kaivinkoneella auki tää. Niin Ai ei oikein tykkää noista kannoista, tuolla se tulee. Muuten tässä on ihan hyvä meininki. Tässä on ihan... Meinaa hikikin tulla, kun tätä veivaat. Ja sinne.
Häämöttää. Ollaan läpi. Niin, meillä rupeaa olemaan Mil-Safari-kierros päätöksissä, mutta tuossa on vielä tämmönen mutalikko edessä, että katsotaan päästäänkö läpi ilman vinssaamatta. Kyllä me siitä läpi mennään. Sulla on naamassa edelliset. Joo, mä kato, tuo ikkuna auki ajaminen kesällä, niin se on aina aivan ikävän paskanen tää suoraan tuulettiin. Oho, no niin. Nyt mä oon niinku paikalla. Pitäisikö se mennä Onneksi on tämmöset kengät. Ajaa selvästi liian painava tää. Älä tuu siihen! Sinne män! Tosiaan ennen kuin aloitamme vinssaamisen, tämän paikan isäntä Tammer pyysi, että toi katkostaa. Tanner. Tanner. Mitä mä sanoin? Tammer. Tampere saatana pyysi. Noin, vedä vaan. Se oli viimeinen ura. Nyt ollaan päästy pois metsästä. Käydään tuolla tiloilla vielä pyörähtää. Ja sen jälkeen suunnataankin kotia kohti. Noniin, sellaista. Löytyyhän sieltä pehmeetä. Ja kyllä jouduttiin kerran vinssaamaankin, niin onhan se nyt jo aika hyvin. Et oli semmoista pientä haastettakin. Ei ihan välttämättä hankalimmista päästä aina nuo urat ollut, mutta se oli kivaa vaihtelun välillä ihan niinku luuvuttaa menee niinku vapaasti. Toivottavasti tykkäsitte videosta ja pistäkää kanavatilaukseen. Se on morjens.